Tänään ja tässä esityksessä käsitellään rikoskirjaa ja rippikirjaa ja sitten käräjäkirjaa yhdessä. Rippikirjassa saattaa toisinaan törmätä jonkun henkilön kohdalla merkintään RK, RL, eli rikoskirja, rikosluettelo. Ruotsiksi se voi olla vaikka Criminal Record eli CR tai Brottomsbok BB, tai sitten voi olla rippikirjassa yksinkertaisesti näin, numero 276. Niin silloin on todennäköistä, että kyse on rikoskirjan eli rikosluettelon tapausnumerosta 276. Ja nyt tässä tapauksessa kyseessä olisi Ulrika Andersdotter, jonka vanhemmat ovat olleet tällaisen Mäkkylän Mattilan talon Kedon eli Keto-nimisen torpan torppareita. Ja sitten kun kurkataan Liedon rikoskirjaa, rikosluettelota, niin tapausnumero 276 on todellakin torpparedotter Ulrika Andersdotter Keto, joka on 18.3.1868 tuomittu Liedon käräjillä ensikertaisesta laittomasta viinan myynnistä. Sitten hän on 6 vuotta myöhemmin saanut vielä toisen tuomion samasta asiasta. Eli maaliskuu 1868. No sitten jos haluaisi nähdä sen oikeudenkäyntipöytäkirjan, niin sen verran otin tässä taustaa jo selville, että kyseinen seurakunta on aikoinaan kuulunut tällaiseen kuin Maskun tuomiokuntaan tuohon aikaan. Ja digitahakemiston kautta pääsee näppärästi tuomiokirjoihin ja sieltä voi sitten etsiä tämän tässä tapauksessa Maskun tuomiokunnan renovoidut eli puhtaaksi kirjoitetut tuomiokirjat. Kas tuosta varsinainen asia, kun on tällaisesta, voisiko sanoa pienestä rötöksestä kyse. Sen jälkeen otetaan esille vuosi 1868 ja pääsääntöisesti näissä alkupään lehdissä on ihan alussa hakemisto, eli löytää sen oikean käräjäistunnon. Tässä tapauksessa Liedon Paattisten kappelin ja Prunkkalan kappelin käräjiä on istuttu 17.3. alkaen ja sivulta 94 alkaa sitten tämä osuus tässä käräjäkirjassa. Ja sen verran nyt tein taas esityötä, että voidaan mennä suoraan oikealle sivulle. Täällä sivulla 102, digikuvassa 107, niin täältä löytyy sitten tämä kyseinen tapaus. Tuossa pykälä 30, herra kruununnimismies Frans Lindén ajaa Ulrika Andersdotter Ketoa vastaan, niin tällaista tapausta. Ja tässä ei ole tämän enempää näihin renovoituihin kirjoihin, ei tuohon aikaan tämän kummempia tällaisesta pikkuasiasta kirjoitettu. Sieltä äskeisestä sisällysluettelosta voi sitten perehtyä siihen, että missä on sakkoluettelo, miltä sivulta se alkaa. Ja se alkaa tuolta ihan loppupäästä ja sitten voidaan mennä sivulle 403 tai itse asiassa digikuvaan 403 ja sivunumeroon 399 ja täältä alareunasta sitten nähdään, että torpparin tytär Ulrika Andersdotter Keto Mattilan talosta tai Mattilan talon mailta, Kedon torpasta, Mäkkylän kylästä ja Liedon pitäjästä on ollut sitten syytetty ensikertaisesta laittomasta viinan myynnistä ja tuomittu sitten 60 mark eli 60 markan sitten sakkoihin. Näin pääpiirteissään tämä homma etenee näin lyhyesti kerrottuna.